Orjesta. Orjesta. Nätti keli ajella. Niin joo. No, hieno kupla. Joo. Ostit osinkorahoilla? Ostin osinkorahoilla. Mitähän se Antti on ostaa? En tiedä. Se puhuu jostain, mun mielestä puhuu jostain kolmipyörästä. Olisiko se sellainen... Traikki joku. Traikki, niin joo. Semmoisesta se on puhunut aikaisemminkin. Mennään myös sisälle ottaa Antti. Mennään ottaa. Jätkät! Mun osingot riitti tämmöseen. Mä haen sen jämsästä. Nää on pirun ja se meni jo rikki. Mä oon kalliin. Mä oon tosi kalliin. Kenes se auto siinä pihassa on ja se uuden karheen mönkkä? No niin, tervetuloa. Mihin? Autovisa kakkoseen. Ykkösversiossa autovisassa tuli niin paljon sitten kameran ulkopuolella syyttelyä ja sellaista, kun kuulemma kuka milloinkin olisi tiennyt oikean vastauksen, jos joku toinen ei ole sitä pilannut, niin nytten tehdään sitten sellainen versio, missä kaikki vastaavat omiin lappuihinsa. No niin, eli tuottaja on tehnyt meille taas 20 kuvan autovisan ja nyt katsotaan, että kuka setämiehistä tunnistaa parhaiten autoja. Ensimmäinen kuvahan on jo näkyvissä. Ja... No niin. Saanko arvata jo? No, jos ei tällaista Lexusta tunnista, niin Joo, on markkinat. Kyllä. No Henri, mitä sä kirjoitit? Mulla lukee täällä Subaru Impreza VRX STI. Mulla lukee Subaru Impreza VRX. Joo, sama. Näytä. Näytä. Ihan sama. Näytä. No se on Mitsubishihän se on. Evo 9. Mikä sun lukee? Mitsubishi. Mitsubishi Evo 9. Evo 9. Eli minulle ja Henrille vissi piste. Mistä? Onko se se oikea vastaus? No onhan se vastaus. Oliks mun vastaus täydellinen kenties? Siis oli. Subaru Impreza riittää tässä. Seuraava kuva. Meneekö se tosta nuolesta eteenpäin? Joo. Jep. Mä kirjoitin jo omani. Jaa. Tällaiset maastoautothan on Antille ja Henrillekin tuttuja. Katoit sä mun vastauksia? Joo, kato. Okei, okay. En mä kattelu oikeesti. Sitten käännetään. Se on Hummeri H1. Mullakin lukee Hummeri H1. H1. Oho! Anttikin ties. Jotain. Humve. Kaikille yksi piste. Joo. No niin. Jatketaanko? Jatketaan. No tästä ei nähdy kovin hyvin noita kuvia. Mä voin sekoittaa. No ei ainakaan ensimmäistä kuvaa ei nähdä. Jaa! Tämähän on tosta Jyrängön kuohuosta kuvattu aikanaan. Kyllä. No niin. Mä koulutan. Sä oot vissi ainut, kellä on ranskalla ja autoa se ollut. Eikö sulla pösö ollut? On, mulla ollut. Hei, onhan mullakin pösö ollut. Se varmari pösö. Niin, on ollut. Kolme litraa. Niin, 3 litraa V6. Tää on Peugeot 206 VRC. Mulla on täysin sama vastaus. No kirjoitin vaan pösö VRC. Olisiko se pitänyt? 206 puuttuu, niin et sakko puolikkaan piste. Ei, puoli pistettä mallista merkki ja puolista malli. No niin, no joo. Elikkä sä saat 0,5. Siinähän on hieno. Hei! Kyllä. Nää on joku itäauto, olisiko? Olisiko tää joku Puolan mosse? Tää Volkan, tiedätkö? Volkan joku erikoismosse. Joo. Työ tiedätte nää kysymykset jo etukäteen. No ei, ei tiedä. Jos ei tommoista saappia tunnista. Niin. Jaha, katsotaanko vastaukset? Ai vitsi. No, meis mun väärin. En mä tiedä. Mä en vastannut samaa. Etkö? No, sä vastasit varmaan tän. En vastannut. Mulla lukee Dodge Challengeri. Dodge Sarkkeri. Mulla lukee Plymouth Barracuda. Se on Dodge Challengeri. Vittu!
Niin, mä tiesin dotken, saat mä joo, sä oot 0,5. No niin. Tommoa meni äsken tosta muuten ohi, kun sua odoteltiin. Sinua odoteltiin. Jaa, mikähän lietää sitten. Tällaisista mä en ymmärrä mitä. Tai joku kiinalainen. Niin varmaan. Onko? Joo, on joku kiinalainen. Onko vastaukset kirjoitettu? On. Mulla lukee Jaguar S-type. Jaguar X-type. Jaguar S-type lukee mullakin. Mä mietin sitä, että onko tää S-type R. Tosta... Tästä ritinästä. Mä sain taas puolikkaan pisteen. Henrille ja Mikalle täydet pisteet ja Antille 0,5 säälipistettä. Joo. Kiitos. No mennään seuraavaan. Haluatko Antti? No ei, Henri. En mä halua. Ei mitään tietoa. Kasvata loppuajan saappeja. 95X. Saab 95X. Sä veikkaat Audi. Etkö veikkaakin? En mä tiedä. Mikä tää sit niinku on? Mä heitän jonkun mallinimenkin tänne perään. Joo. Pistit Google. Etkö pistit? Pisti. Koska mä mietin, että olisiko toi joku Audi Q10. En mä tiedä, onko semmoista. Mut mä en sen takia, tää on ihan Audin näköinen toi etuosa, mutta mä en vastaa sitä. Älä Henrille, kato kun Henri ei varmaan tiedä yhtään, ettei se arvaa. Mut mä en vastannut sitä, mä heitin ihan niinku... Toi on Skoda Kodiaq. Range Roveris. Audi Q5. Audi RS6. Audi Q7. Mä en sanonut mitään. Ei, sulla on nolla. Pistä se kakkosen. No, me ei laitoa vahingossa. No, miksi mä kirjoittanut? Ei, me tasois olla, kun sulla ei ollut puolikasta, kun sä sanoit... Plymouthin parempuuden. Ai niin joo, totta. Siitä olisi kyllä voinut antaa puolesta. Olis. Konsernista pitäisi saada 0,25. Nee. Ehkä ensi kerran. Mennään seuraavaan. Noni. Noni. Henri. Tää on hyvän mielen kysymys Henrille. mä en kyllä oikeesti tiedä mikä tää on. Mun kynä ei nyt toimi jostain syystä. Noni. Kasta vähän suussasi. Ei omassa. Onko tää joku Porsche, joku Boxsteri tai joku? Onko? Ei. Tää on Triumphi. Mikä toi on? Mitä? No mikä toi on? Se on BMW. No mäkin kirjoitin BMW Z3, mutta eihän toi, toi on ihan kuin Porsche näköinen. Tää on BMW Z3. Z3. Kaikille täydet pisteet. Mitä se tota on? Siis olihan mulla oikein. Niin, mutta... Mä yritin sulle paineita. Ai paineita, jaa. Paineita luoda. Jaha, tällänenhän. Hei hei! Neljännellä setämiehellähän tällänen on. Kuka on neljä setämiehellä? Saakin, eikö sillä ollut tällä? Ei, ei tommosta. Niin, mutta malli, merkki no ja malli. Joo, joo. Mutta vanhempi. Joo. Joo, mä tiedän. Se on Opel Manta. Joo, Manta. Se on komea peli kyllä. Oi! Onko tää 94-nelonen Porsche? On. Tähän olisi turha mitään S- ja turbo- ja injektioneita laittaa. Joo. Vaikka mä sen, että haluaisit leveellä, että tiedät. Niin, varmaanhan tää T16 aero on, mutta... Noniin. Mulla lukee Saab 900. Saab 900 ne Saabis. Se oli vissiin kaikille luki Saab 900. Eikö lukenut? Joo. Mulla ei oo mitään kärryä, mutta mä leitän jonkun arvauksen. Mä en muista kuin tämän, minkä mä kirjoitin, mikä on nopea auto, mutta kun se ei oo toi. Oot kirjoittanut sinne nopea auto. Lainut nopea auto. Lukeeks siellä nopea auto? Joo. Siis oottakas, mun täytyy vähän kapua. Kun se ei oo tää mun vastaus, ei oo. Mä en vaan keksinyt mitään muutakaan nopeeta. Mä en ymmärtänyt yhtään. Voihan se toi olla. Ei se oo. Voihan. Ei se oo toi.
Mitä se on? Ei se oo Bugatti. Bugatti Veyron? En minä tiedä, kun se on joku. Ai saatana. No mikä se on? No mul, siis mä en tiedä, onko tää oikein, mutta minulla lukee... Mitä sulla lukee? Mulla lukee Ford GT40. Mulla lukee kanssa no, Ford GT40. No Bugatti se on. Mitä sulla luki? Joo, GT40. Antti luki Bugatti Veyron. Antti on muuten meistä ainoa, joka on autopuolen käynyt. Mä painan. Antti on, joka on käynyt mitään koulua. Totta. Joo, tää on tuttu. Se muuten hetkonen. Ette muuten kato mun hetkonen muuten. Voin sanoa, että on Amerikan auto, et jos yhtään helpottaa. No. Mikä se nyt? Mikä se on? Mazda 323. No se on Mazda. Mä kirjoitin Mazda vaan. Mazda 323. Kyllä. No sä vaan jäänyt. Ei nyt vielä. Ei katsota pisteet. Toi käy, joo. No niin, katsotaas pisteet. Ei vielä. Ei vielä. No niin. Harri, sano sä. Hei, paristas pisteet. Harkistetaan pisteet. 11 kysymyksen jälkeen Henrillä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pistettä oikein. Yksi mennyt vaan vähän. No. Mulla on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja puoli pistettä. Ei jäikuun tasasta. Antti. 1, 2, 3, 4, 6 pistettä. Mä annan etumatkaan. Nyt pitää sitten Antti tietää melkein. Nyt pitää. Nyt kyllä, ei. Antin peli on kyllä pelaa. Se on. Joo, pelaa. Tässä on kaksi sellaista tietäjää vastassa. En mä sano jo, että mä tulen häviämään. Tulee tiukka. Niin tulee. Tulee. Tää on ihan yhdestä jostain virheestä. Tosi, jos nää paljon vaikeutuu tästä, niin sit voi olla, että sähän tiedät paljon enemmän yleensä näistä vanhoista. Älä yritä luoda paineita. Ei toi onnistu. Seuraava kysymys. Kysymys numero 12. Kysymys numero 12. Ei mitään tietoa. Ei mitään tietoa. Mä en tiedä. Nykyajan autot näyttää kaikki aivan samalta. Mulla on mallikin tässä arvattu. Merkki ja malli on arvattu. No niin, mulla lukee Kia Nauris. Aha, mä pistin Kia ykkösen. Mulla lukee pelkkä Kia. Ja siitä. Perkele se siitti. No hei, Nauris. Siemen. Joo, joo, ei oo niillä. Oli kyllä hyvä yritys. Pakko oli yrittää. Kyllähän toi olisi pitänyt toi malli muistaa. Ei. Jaha. Siis kun tossakin joutuu arvaamaan. Onko tää Sonetti? Vähän jännittää. Mä en näistä Fiateista oikein tietoinen. Lyöko vastaukset pöytään? Joo. Mulla lukee Ferrari F50. F40. Mulla lukee F40. 50. Oi, jumala! Yes! F40 oli jo 50. Niin yes. Oli, mä mietin sitä. Sehän on semmonen paljon kulmikkaampi toi. No, elikkä Henrille 0,5, Mikalle 1 piste ja mitä sä vastasit? Fordi, Bugatti, mikä? 0,5 pistettä Antille. Eletään ratkaisuhetkiä, voi vitsi. Kysymys numero 4 koitta. Joo, mulla on ollutkin tällainen. Ei mun tarvi. Eikä. Ei. Mun vielä kaverin isällä on ollut tällainen. Vittu, kun mä en muista. Toi? Ei muista. No ei. Ai saatana. Mä oon paljon mä pisteen sua perässä. Sä oot nyt vissiin kokonaisen pisteen perässä. Vitsi kun sen Kiia Siirin tiennyt. Onko Antti valmis? No joo, en mä muista tätä. Mä muistan vaan ton, että se on City. Mulla lukee Citroën PX. Mullakin lukee Citroën PX. Joo, Citroën PX. Sulla lukee mitä? Mä en tiedä mikä. No niin, niin. Kuusi kysymystä jäljellä. Nyt mä painan. Oi vittu. Tällaisista mä en oikeasti, mulla ei ole niinku hölkäsen pölkäsen haju. Kiva kun toi saa yhden, jos mulla on niinku erkki ja malli väärin, niin sä mä et jo yhdellä, mutta niin siinä riittää.
Niin. Ootas mä mietin. Eihän se tulee pimeetä jo, meiltä alkaa valo loppuun. Mulla lukee Ford Proto. Siis mä mietin, että voisi olla Ford, mutta mulla lukee niinku Nissan 350Z. Mä kirjoitin vaan Nissanin. Se on Nissan 300ZX. Harmi. Nissanilla tulee 0,5 niin, pistettä. Niin. Mulla lukee 350Z, mutta 0,5 pistettä tulee. Onko se lauta kuin Ford Proto? Joku Ford Prope vai mikä se? Proton. Joo, Prope on Prope. Nyt mun on pakko ottaa kiinni. Mones kysymys tää on? Nyt on kysymys numero 16 siellä. Kysymys numero 16. Haa, maailman kaunein auto. Eikö tää on valittu maailman kauneimmaksi? On. Setämiesten vuosipalaverissa. Mä en tiedä yhtään, menikö tää sinne päinkään. Onko? Ehkä se on. Ehkä se ei. Todennäköisesti tää ei ole. No niin, lyökö vastaaks pöytään? No niin. Se on Fiat Multipla. Fiat Multipla. Todella kaunis auto. Seuraava kysymys. Mitä? Sano mitä sulla luki. Ford Panda. Mä menen toi joku vitu. Se on Fiat Panda. Ai saa. Ykkönen, ykkönen ja nolla. Mä en tykkää näistä viisalaisista yhtään. No niin. Mennäänkö seuraavaan kysymykseen? Mennään. Tehän se tuottaja on sinne keksi. Joo. Hän onkin. Tällaiset servoletit on kyllä tuttuja. Onko vastaukset valmiin? Passoahan oli tällä. Niin on, se on Volvo Duet. Volvo Duet. PV. Volvo Duet. Ja PV. Se on eri auto. Eihän oo. Onhan. Mä en tiedä, mä en ota tähän kantaa, mutta no, duetti toi sinä ainakin on. Niin, no tässä on kuppikin. Mitä me tehdään, ei voi kirjoittaa Nissan Fordin lada, jos ei tiedä. Mitä siellä on? Annetaan Antille piste. No niin. Ei se enää uhkaa tätä. Otetaanko seuraava kysymys? Odotan. Mä saan kaksi aina seuraavaa. Oikeasti. Jaa! Nyt voi olla Henkalla iskun paikka. Nyt on Henkalla iskun paikka. Nää Saabin pienet mallit, en mä muista näitten... Ei mitään. Niitä mallimerkit. Vitsi kun mä en tiedä, mä en ota yhtään tuosta meidän tuottajasta selvää, että onko se ihan mulkku? Oh, mulla on vastaus vaan. No mulla lukee VV Polo. Mä kirjoitin Fiatita. Lukee Lancia Y20. Toyota Yaris. Kukaan ei saanut yhtään pistettä. Ei ole yhtään Jariksen näköinen. 19. Ja mikä meillä on tilanne? Sä johat puolitoista pistettä perässä. Eli nyt täytyy tulla jotain sellaisia, mitä mulla ei ole mitään hajua. Ja Henri täytyy antaa täydellinen vastaus, että se menee ohi. Sieltä tulee. Ei mitään tietoa. Jännittää. Jännittää. Koska sä oot semmonen oikein. Ei... Mä oon automies ja tuun tiekka. Enhän ole, älä yritä luoda katsojille tällaista kuvaa, mutta nyt mun täytyy sanoa, nyt ei ole kyllä mitään. Ai ai ai, ai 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 ai, jatko tuntuu hyvä. No, mikä se nyt on? Mä en ole vielä vastannut. Etkö tunnista uudemman koppasta sonettia? Saab sonet. Sulle ei lue vieläkään sen. Ei lue, hiljaa. Laitan nyt johtaa. Tuo ei saappimies tunnista saappia, niin on perkele. Mä en oikein pidä tämmöstä visoista. No nyt nää visat on kivoja. No joo, ihan sama. No niin kokeillaan, mun lukee mitä mun lukee? Wiegert Vector. Mun lukee Ford. Lamborghini. Mersu. Oi vittu. C111. Oi jumala. Onneksi olkoon, että voittanut tämän visan. Niin muuten on. Nythän enää herkutellaan viimeinen kysymys. Hyvä fiilis.
Ja vielä on mun omasta autosta kuva. Ei mitään kärryä. Ei oo kyllä mitään kärryä. No mä veikataan, ihan heitään hatusta. Mulla lukee... Mitä sulla lukee? Mulla lukee Audi Quattro. Mitä sulla lukee? Setämies Edition Sport. Mulla lukee Renault Living Room. Ei, ei kyllä. Se voi olla Renault Living Room. Se on Talbot Matra Murena. Matra Murena. Hei, miten tässä kävi? No, mä hävisin. Lasketaanko me oikein pisteet? Ei tarvi. 14 pistettä vaan. Tosi huonosti. Voiko te olla vaan, onks mulla taas jäänyt merkkaamatta jotain? Niinku yleensä mun kohdalla jää. 15,5 pistettä. Jotain on jäänyt laskemaan. Onko jäänyt? Ei. Antin pisteitä tarviiks itse laskea? No, otetaan nytkin. No nää on kyllä nopeasti laskettu. Antin pisteet on 1, 2,5. 3,5, 4,5, 5, 6, 7, 8 pistettä. 18 pistettä. Aika kova. 18. Siis tuohon on arvaamalla, vaikkei katsois kuvia, niin saisi enemmän kuin 8 pistettä. 18. On kyllä huono. Autopuolen käyneet miehet. Oho. No pitäisikö seuraavaksi arvata auton osia sitten? Niin, no se olis niin. Kyllä. Se olis kyllä auton osien arvas. Henri on se auton käyttäjä, ei koko ajan. Niin, ja minä taas sen, mä arvaan. Arvaaja, auton arvaaja. No niin, mene ja pistä sinne kommenttikenttään, että kuinka monta pistettä sait. Paina tykkää-nappia, jako-nappia, kerro kaikille kavereille, että käy tekemässä ton visan. Ja pistä vielä kanavakin tilaukseeni. Ja eikä huijata, niin kuin viimeksi siellä oli tosi räikeitä huijauksia. Siellä on tosi paljon ollut räikeitä. Mä menen tekemään tän uudestaan. Ja kuka mä teen tän uudestaan. Kuka ja varmaan pistää kaikki oikein. Kuka ei tiedä tätä viimeistä. Ei kukaan. Ei varmasti ei. Tiedä kukaan. Semmoista talpottimiestä ei Suomessa olekaan. Joo, oliko siinä jo loppuspikkiä? Mitä me tehdään? Tää kesäaikan kuvailla vähän enemmän taas. Mä tosiaan voitin tän autovisan ja siitä jatkuu. Mennäänkö heittää jätkiä keihästä? Niin. Mua ei oikeesti huvita. Tuu tänne niinku yhteen. Tuu tähän istumaan. Mitä vielä sanotaan? No niin, Henkka sanoo, että pysyttele taajuudella. Kuka sanoo jotain? Henri sanoo nyt, Antti sanoo jotain, joku sanoo jotain.